Edelleen jatkan Patrimien lukemista äidinsäni Tapio Nousiaisen kirjasta Kristus tiellä, nyt luvusta Pyhä henki ja armolahjat sivuilta 26-30. Jumala haluaisi jokaisen uskoon tulleen täyttää pyhällä hengellä. Tämä ei ole pelkkä historiallinen tapahtuma, joka koettiin vain alkuseurakunnan aikana. Se on tämän päivän ihanaa ja jatkuvaa todellisuutta. Eli toisin sanoen äidin isäni Tapio Nousiainen ei ollut mikään sessationisti, joka väittää tai uskoo, että pyhän hengen yliluonnolliset armolahjat lakkasivat apostolien kuoltua. Kaikella kunnioituksella sessationisti veljää ja sisaria kohtaan, jotka ovat Kristuksessa. On 6 tärkeää syytä, miksi meidän pitäisi täyttyä pyhällä hengellä. Voima. Ensiksi on voiman tarve. Tulee pian huomaamaan, että ristin tiellä tarvitaan yhtä mittaa voimaa, ja nimenomaan yliluonnollista hengellistä voimaa. Jeesus piti tätä asiaa erittäin tärkeänä. Sitä osoittaa sekin, että hän viime sanoikseen täällä maan päällä puhui tästä asiasta ja sanoi apostolien teot luku 1:8. Vaan kun pyhä henki tulee teihin, niin te saatte voiman, ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa, ja aina maan ääriin saatte. Tarvitsetko sinä voimaa? Ano silloin pyhän hengen täyttöä. Rakkaus. Kristinusko on rakkauden usko. Me tarvitsemme alinomaa rakkautta. Uskovaisina tarvitsemme kuitenkin paljon rakkautta uskon ystäviin ja hukkuviin sieluihin. Ainoa ratkaisu on taas hengen täyteys. Raamattu sanoo roomalaiskirje luku 5:5. Mutta toivo ei saata häpeään, sillä Jumalan rakkaus on vuodetettu meidän sydämiimme Jumalan hengen kautta, joka on meille annettu. Palavuus. Uskon elämäsi tulisi aina olla palava sekä itsesi että lähimmäistesi takia. Kylmä ja kuiva kristinusko on vastenmielistä, mutta uskon elämä kaipaa polttoainetta pysyäkseen palavana. Raamatussa öljy on pyhän hengen vertauskuva. Raamattu kehoittaa roomalaiskirja 12:11. Olkaa hengessä palavat. Rohkeus. Apostolien tekojen 4. luvun jakeissa 24-33 kuvataan apostolien rukouskokousta. He pyysivät Jumalalta vain 2 asiaa. Ensiksi, että he puhuisivat kaikella rakkaudella Jumalan sanaa. Ja toiseksi, että tunnustekoja ja ihmeitä tapahtuisi Jeesuksen nimen kautta. Kokouksen loppua Raamattu kuvaa eloisesti ja sanoo apostolien teot luku 4:31. Ja kun he olivat rukoilleet, vapisi se paikka, jossa he olivat koolla, ja he tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyksi ja puhuivat Jumalan sanaa rohkeasti. Tuska sieluista. Itsessämme meillä ei ole tuskaa hukkuvista sieluista, vain pyhä henki antaa tämän tuskan. Kenties ajattelemme, että kun eivät kuuntele pelastuksen evankeliumia, niin olkoon. Teemme olomme mukavasti ja makaamme kuin Joona laivan ruumassa välittämättä ihmisten hädästä. Mutta pyhä henki hätäilee ja tuskailee. Jos Herra täyttää sinut hengenään, sinä et saata olla aloitasi. Olet kuin jäniskoira syksyisessä metsässä. Paavali oli pyhällä hengellä täytetty mies, joka tunsi tuskaa sieluista. Niinpä hän huudahtaa roomalaiskirjan luku 9:1-3. Minä sanon totuuden Kristuksessa, en valhettele. Sen todistaa minulle omatuntoni pyhässä hengessä, että minulla on suuri murhe ja ainainen kipu sydämessäni. Sillä minä soisin itse olevani kirottu pois Kristuksesta veljeni hyväksi, jotka ovat minun sukulaisiani lihan puolesta. Armolahjat. 6. ja viimeiseksi. Pyhä henki jakaa armolahjoja niin kuin Raamattu sanoo. 1. Korinttilaiskirje, luku 12, jakeet 4-11. Armolahjat ovat moninaiset, mutta henki on sama, ja seurakuntavirat ovat moninaiset, mutta Herra on sama. Ja voimavaikutukset ovat moninaiset, mutta Jumala, joka kaikki kaikissa vaikuttaa, on sama. Mutta kullekin annetaan hengen ilmoitus yhteiseksi hyödyksi. Niinpä saa hengen kautta toinen viisauden sanat, toinen tiedon sanat saman hengen vaikutuksesta, toinen saa uskon samassa hengessä, toinen terveeksi tekemisen lahjat siinä yhdessä hengessä, toinen lahjan tehdä voimallisia tekoja, toinen profetoimisen lahjan, toinen lahjan arvostella henkiä, toinen eri kielillä puhumisen lahjan, toinen taas lahjan selittää kieliä.
mutta kaiken tämän vaikuttaa yksi ja sama henki, jakaen kullekin erikseen niin kuin tahto. Kaikkein tavallisin lahja on kielellä puhumisen lahja, joka hyvin usein saadaan henkikasteessa. Varsin yleisiä ovat selittämisen ja profetoimisen lahja, harvinaisempia ovat sen sijaan viisauden, tiedon, uskon ja parantamisen lahja. Voimatekojen lahja on aika harvinainen ja erittäin harvinainen on hengen 9. eli viimeinen lahja, joka on henkien erottamisen lahja. Mitään hengen lahjaa ei sovi halveksua. Kenties nyt kysyt, miten minä voisin täyttyä hengellä. Mutta se on toinen juttu, joka täytyy jättää tässä yhteydessä. Esitys paisuisi liian laajaksi. Toivottavasti sinulla on ympärilläsi kokeneita opettajia, vanhempia uskovaisia, jotka voivat sinua opastaa. Mutta ydinsäännöksiä voidaan sanoa Jeesuksen sanoilla, tai voi sanoa Jeesuksen sanoilla, Luukas 10:9-13. Niinpä minäkin sanon teille, anokaa niin teille annetaan, etsikää niin te löydätte, kolkuttakaa niin teille avataan. Sillä jokainen anova saa ja etsivä löytää ja kolkuttavalle avataan. Ja kuka teistä on se isä, joka poikansa häneltä pyytäessä kalaa, antaa hänelle kalan sijasta käärmeen, taikka joka hänen pyytäessään munaa, antaa hänelle skorpionin? Jos siis te, jotka olette pahoja, osaatte antaa lapsillenne hyviä lahjoja, kuinka paljon ennemmin taivaallinen isä antaa pyhän hengen niille, jotka sitä häneltä anovat? Anon jatkuvasti uskossa ja kestävästi, kunnes saat.